Tervetuloa maailman yrjöttävimpiin keittiöihin. Tänään on luvassa mustikka, lettuja, jossa on vähän kaakajauhetta mausteena, itse toiminut marjalla, pikkusen karpalomaku, vähän kirpeyttä, sitten on kotisuomalaista mustikkaa. Tänään olisi Upiniemen keittiössä, täällä maisemat on silmää huimaa. Tässä on meidän nuotio, siinä on meidän paistinpannu. Täällä tulee lasta. Ja herra tässä tekee paistinlastaa. Toivottavasti ei saada jotain myrkytystä. Jatketaan. Mitäs täällä tapahtuu? Joo, käytiin hakea paistinpannu tuolta metästä. On ollut vähän luonnossa ja koitetaan tästä pestä tätä tämmöisellä hygienia wipesilla, jota tuli tuossa meidän muonituspakkauksessa. Niin laitetaan kaikki siitä pakkauksesta hyötykäyttöön niin sanotusti. Ja tällaista siroa liikettä tästä hivelet kiven päältä. Ja kohta kaikki bakteerit on kuollut niin sanotusti tästä. No niin, alkaa olla leivonnaiset siinä vaiheessa, että vettä vailla. Elikkä niin kuin näkyy, taikina on lisätty sopiva määrä vettä ja vähän sekoitellaan tässä. Ja ennen kuin laitetaan meidän jo lämpimään paistinpannun, niin juuri tuoreet poimitut marjat viimeisenä sirauksena sinne vielä. Mutta tässä hetki menee, kun tätä taikinaa vähän sekoittelee tässä. Toiminnan vaihe. Paistinpannu tässä näin kuumentumassa. Tuli vähän himmenee tosta, niin sit päästään paistelemaan. Paistinpannuun vedetään kuin blondia konsana, eli edestä ja takaa. Miksture on vettä vaille valmis. Vamos! Ja pannu tirisee! No niin, tervetuloa takaisin Mad Adventureen, mitä hirvittävimpiin keittiökokemuksiin. Nyt on taikina valmis. Paistinpannu lämpimänä kuin blondi konsana. Pienen etutakalämmittelyn jälkeen. Nytten... Ei vittu, tulee saatana silmä. Ei haittaa. No mä vastaan. Otetaan taikinaa. Heitä siihen. Joo. Ja kokkailu jatkuu. Toinen mestariteos on menossa. Vähän on puuta lisäilty sinne tänne ja pidetty lämpöä yllä. Kyllä tässä tovi kestää, kun nämä letut tulee. Mutta ensimmäinen oli semmonen jymyhitti, että ei mun muistettu edes kuvata. Ei voi mitään. Ensi kertaa. No niin, seuraavaksi vuorossa rakkalla taikinalla niin sanottu drop shot. Ei vittu mun siltä. Lähdetään suorittamaan. Toi näyttää pahalta. Se on hyvä. Vittu mikä jöötis. Vittu, ota siitä. Noin. No niin, ja kokkailu on jälleen saatu päätökseen ja haimme tällä kertaa enemmän tuommoista ulostetta muistuttavaa muotoa, niin kuin voitte kuvata, näyttää, niin oikein hyvin ollaan saatu semmoinen autenttinen ulosteen tunne tähän, mutta mitäs maku? Kippis. Wow. No koostumus kyllä muistuttaa vähän ulostetta, mutta... En sanoisin, että koostumus on aika mielekäs. Maun pyhä kolminaisuus tulee hyvin esille. Riisikakku täyttää, suklaa täyttää ja puolukka täyttää hyvin yhdessä makua. Eikä sillä, että mikään puskisi liikaa, vaan aika saman tasaisesti. Ja yllättävän hyvä lopputulos.